Tervetuloa Inders TVn pariin. Jutellaan tänään vaativan infrarakentamiseen keskittyvästä kreatesta yhdessä analytikko Olli Koposen kanssa. Maris Olli. Maris, moris. Jos lähdetään liikkeelle ihan tästä yhtiön liiketoiminnasta, niin yhtiöllä on siis taitorakentamista, sitten on väylärakentamista ja lisäksi myös tämmöistä kiertotalouden palvelua Eli liiketoiminnassa, niin avatko vähän, mitä nämä käytännössä tarkoittaa? Joo, väylärakentaminen on yhtiön liikevaihdosta semmoinen viidennes, 21 prosenttia ollut tuossa. Tänä vuonna 2023 ensimmäisen kolmen kvartaalin aikana väylärakentaminen kattaa nimensä mukaisesti tierakentamista ja sekä sitten myös ratarakentamista. Ja tierakentamisessa sen nyt se on aika helppo ymmärtää, mitä se tarkoittaa. Rakennetaan teitä, erilaisia väyliä, väyliä ja muita. Ehkä tähän on hyvä tarkentaa, että KREAT ei tee tämmöistä ihan perus päällystysliiketoimintaa eli asfaltointia, näitä teidän kunnossapitotöitä, mihin Suomen valtiokin määrärahoja aina vuosittain jakaa, että se on sitten muiden, muiden tekijöiden käsissä. Että enemmän tämmöisiä vähän vaativimpia teitä ja päällystys, päällystys töitä, mitä siihen kuuluu ratarakentaminen, sekin on aika yksiselitteinen. Juna, junaratoja ja erilaisia korjaustöitä näihin liittyen. myös ratasiltoja. sitten tiedä, että jakautuuko se sitten tuonne taitorakentamisen puolelle ja väylärakentamisen puolelle miten tarkasti, koska taitorakentamiseen sitten kuuluu sillä rakentaminen. Että se on ihan sitten, riippuu vähän mihin se menee, mutta Erinäisiä sitten metroihin liittyviä töitä äh, ja muuhun, muuhun ratarakentamiseen liittyviä töitä. Äh, yhtiö on aloittaa uuden liiketoiminnankin äh, näihin turvalaitteisiin liittyen ratarakentamisessa tässä. Äh, oliko se viime vuoden puolella, viime vuoden puolella niin tota, tämä on myös sitten siihen liitetty. Äh, tosiaan nyt noin viidennes liikevaihdosta äh, ollut tänä vuonna. Sen osuus on ollut vähän isompi historiassa ja varmasti tulee tulevaisuudessa olemaan vähän isompi, että nyt tänä vuonna, tänä vuonna tuntuu, että no ratahankkeet on, vähän, ratahankkeet on vähän viivästyneet ja sitten aiheuttanut sitä, että sitä liikevaihtoa ja tiloskantaa ei ole ehkä, tiloskantaa on ehkä ollut ihan hyvin, mutta sitten taas ehkä niin hankkeet on ehkä viivästynyt, viivästynyt, viivästynyt saatu käynnistettyä ja sitten odotetaan kyllä, että sieltä sitten ehkä vähän parempaa parempaa kasvua on tulossa, koska kyllähän tietenkin niin ratarakentamiseen liittyen niin aika hyvät megatrendit on taustalla, kaupungistuminen ja, ja niin kuin, ehkä niin Suomenkin ratainfran verrattainkin semmoinen heikko kunto, heikko kunto, ylipäätään niin, sen ja kaikki nämä hankkeet, mitä Helsingissäkin ja Tampereella on nähty isoja ratahankkeita sitten sisäiseen liike, liike, liikenteeseen ja puhutaan Turun tunnin junasta ja muista, niin kyllä näitä hankkeita on aika paljon käynnissä ja varmasti tulee tulevaisuudessa tuomaan tuomasti isomman osan Kreaten sitten on se taitorakentaminen. Se on nyt ollut kolmen ensimmäisen kvartaalin aikana semmoinen 80 prosenttia liikevaihdosta. Ja se voi oikeastaan jakaa tämmöiseen sillan rakentamiseen ja sitten tämmöiseen niin pohja- ja insinöörän rakentamiseen. Ja tota, on Kreatella ollut hyvin tärkeässä osassa tässä viime vuosien aikana. Ja nyt tämä, tämä niin liiketoiminta, tämä taitorakentaminen, etenkin tuolla sillan rakentamisen puolella, niin on vetänyt vetänyt kyllä tota kreatin tilauskannan kasvua ja sitten myöskin liikevaihdon kasvua oikein hyvin. on toi Kirjalan salmen ja Hessunin salmen silta, me ihan merkittävä kohde, kruunusilat hanke täällä Helsingin tai pääkaupunkiseudun alueella, niin hyvinkin merkittävä kohde ja referensseinä muun muassa sitten iso silta tuolla, tuolla vaikka niin siinä kruunusiltojen lähellä, mikä on sitten täällä Helsingissä Kalasataman ja ä, Kulosaaren oikeastaan välissä. se on tosiaan hyvin tärkeä osa Kreatella ja ehkä myöskin heidän oma erikoisalueensa rakentaminen. Ja kyllähän siellä niin isoja hankkeita yhtiöllä aina, aina ollut. sitten ehkä pohjarakentamiseen liittyen toinen osa tätä taitorakentamista, niin se on vähän enemmän tämmöistä erikoispohjarakentamista, ehkä liittyen sitten vähän vaativimpiin hankkeisiin. Ei ihan semmoista perinteistä ainakaan sitten niin kuin asuinkerrostaloille tai muille tehtävää pohjarakentamista ää, tai pientaloalueille tehtävää pohjarakentamista. Enemmän se on jollekin isoille, isoille teollisuuden hankkeille tehtävää pohjarakentamista, ää, lentokenttä, infraa liittyvää pohjarakentamista tyyppistä tämmöistä vähän vaativampaa, kun taas sitten se perinteinen tai semmoinen ää, uudisrakentamiseen liittyvä pohjarakentaminen on tässä nyt aika selvästi kärsinyt, kun asuntorakentaminen on heikentynyt ja sitten myöskin muu uudisrakentaminen on heikentynyt, niin totta kai sitä pohjarakentamistakaan ei ole, kun niitä hankkeita tälle käyntiin. Mutta sitten taas tämä kreaten erikoistuminen tähän vaativaan, vaativaan, ja ehkä myöskin sitten niin kuin erikoispohjarakentamiseen tämän KS, KFS Finland osakkuusyhtiön myötä, mitä heillä on ja raportoidaan tosiaan ei raportoida liikevaihtoa, vaan, vaan tuo osakkosyhtiön tulos tulossa askelmassa, mutta se on oikeastaan niin kuin sinne, sinne, keskittynyt tuonne ää, erikoispohjarakentamisen puolelle tuo Kreatella. Ja sitten ehkä tämä niin kuin, ä, muu infra, joka on kokenut ehkä vähän enemmän iskuja sitten tästä muun rakentamisen heikkoudesta, niin se heikkous on kohdistunut juuri etenkin tuonne niin kuin, ä, hankkeiden tai niin kuin uudisrakentamisen hankkeiden pohjatöihin. Ja, ja, siellä totta kai on sitten ollut, ollut heikko, on jo hankkeita, mitä tehdään. Sitten tosiaan se kiertotalous mainitsit siinä, mutta mekin tuossa raportissa puhuttiin, että sehän on verrattain, verrattain, pieni alue kreatella, että oikeastaan ne liiketoiminnat on, on tämä taitorakentaminen rakentaminen. ja väylärakentaminen. Tota, ja kiertotalous, se oli muistaakseni listautumisen aikoihin, se oli noin vaihdosta, että se kertoo siitä koko luokasta. Se on jotain tämmöistä niin kiertotalouteen liittyviä palveluita, vaikka niin kaatopaikka, kaatopa, kaatopaikan rakentamiseen liittyviä töitä tai palveluita, ihan niin yhtenä esimerkkinä maini, maini, niin mainittuna, mutta sen osuus on kuitenkin hyvinkin pieni, pieni kokonaisuudestaan. Sitten pitää vielä mainita se, että tosiaan Suomessa on yhtiö pääosin toimii, mutta yhtiöllä on sitten niin kuin Ruotsissa, Ruotsissakin tai on ottanut siellä jalan, sijaan, jalan sijaan niin kuin isonkin yritysoston myötä ja sitten se raportoidaan tuolla sitten niin kuin taitorakentamisen puolella. Yhtiöllähän on tosiaan tavoitteena olla yksi Suomen johtavista tähän vaativan infrarakentamiseen keskittyvistä toteuttajista, niin millaista kilpailua alalla oikein on, ja pystyykö kreatiota kierrottua näistä kilpailijoista? No kyllähän siellä on tämmöisiä pieniä erikoistujia, sanotaan, että jotka on, on johonkin tiettyyn vaikka infraalan alan tai erikoistuneet ja tekee sitä todella hyvin, mikä siinä mielessä, että siinä tulee haaste vastaan, että he eivät pysty kuitenkaan kovin välttämättä isoja hankkeita tekemään. He voivat tehdä jonkin hankkeen osa-alueen, missä sitten Create on ehkä näitä tekijöitä parempi. Sitten toisaalta sitten siellä on isoja, isoja NS-voimataloja, sanotaan isoja infrataloja, mutta etenkin sitten niin kuin isoja tämmöisiä monialakonserneja, jotka tekee ä, asuntorakentamista, toimitilarakentamista, infrarakentamista ja kiinteistökehittämistä, niin, niin, Näillä totta kai on, on myös isot infra-osa-alueet monella toimijalla ja siinä mielessä Heille myös se koko on ehkä vähän semmoinen, että he ovat selvästi kreatäjä isompia, he pystyvät tekemään semmoisia monialaisempia hankkeita, mihin liittyy infraa, mihin liittyy vaikka asuntojen kehitystä, mihin liittyy toimitilojen tai kaupallisten kiinteistöjen kehitystä. Ja siinä niin kreate ei ole välttämättä se paras tekijä, tai ei olekaan, koska ei tee mitään muuta kuin sitä infrarakentamista. Et, et kreate voisi tämmöisissä isommissa aluekehityshankkeissa toimia niin sanotusti, Pääurakoitsijana, aliurakoitsijana tyyppisesti, mutta Kreatikin alkaa ehkä siinä va tässä vaiheessa olla jo niin iso, iso toimija ainakin Suomen markkinassa siinä mielessä, että tota, kyllähän niin aika iso, aika iso niin alihankinta totta kai pitää olla, että sinne lähtee ja totta kai hyvä, hyvä semmoinen. No onhan näitä, tekee totta kai näitä, näitä, vieläkin ja, ja niin, kuin, ja niin kuin viime vuosina esimerkkinä Tampereen kansi- ja areenahanke, jota SRV toteutti. Nyt niin kyllä siellä teki tämän kansirakenteen ja totta kai nämä, ovat ihan ominaisia, ominaisia Kreatelle, mutta sitten taas toisaalta niin Kreate sitten itse sitä areenaa rakentanut eikä siitä asuntoja siihen viereen, että, että tota, tämä ehkä erottaa sitten tämmöisistä juuri tämmöistä monipalaisemmista isommista yhtiöistä. Siinä kyllähän siinä sitten niin on kreatin kokoisia niin infraan erikoistujia. Ehkä sitten niin kreate, mitä mä sanoisin, niin erottuu ehkä näistä kaikista toimijoistaan se, että se on juurikin se niin hyvinkin vaativa infrarakentamisen segmentti, missä kreate toimii. Kreatella on merkittäviä referenssejä näistä vaativista kohteista. Mä mainitsin sen Tampereen kansia arena hankkeen, sen kannen rakentamisen tai isoisen iso silta täällä Lauttasaaressa, ei anteeksi, ei Lauttasaaressa, vaan tuossa Kalastama ja välillä tai Mustikkamaan välillä. Ää, yhtiöllä on vesipuolta rakentamisosaamista Kimolan kanavaa, Ää, yhtiöllä on lentokenttäinfra Vantaalta, Helsinki Vantaalta, Ää, monia eri siltaprojekteja, vaativia hankkeita, mitä yhtiö on to toteuttanut, niin, niin, nämä on semmoinen niin kuin voimavaraa tuolla markkinassa, sanoisin, että kun Kreaten sivulle vaikka asiakkaat tai tilaajat menee, niin näkevät, että yhtiön on, yhtiö on näitä onnistuneesti pystynyt toteuttamaan ja, ja myöskin tässä suhdanteessa ja ehkä niin kuin vaikeassa markkinatilanteessa on saanut niin kuin kvartaali kvartaalilta lukea raportista ja, ja niin kuin yhtiön kommenteista, että hankkeet ovat edenneet hyvin, jopa odotuksia nopeammin. Mitä me kirjoitettiin myös tuohon raporttiin, että sen takia myös strategia on edennyt paljon nopeammin kasvutaloutteen osalta, kun on pystytty hankkeita viemään hyvin eteenpäin. Et kun on pystynyt tekemään näinkin vaativia hankkeita ja vielä hyvinkin onnistuneesti ja aikataulussa ja jopa edellä aikataulua, mä väitän, että se jollain tavalla pitää näkyä myös siinä kilpailuasetelmassa tuolla markkinalla. Ja ehkä luoda sitten jonkinlaista pientä kilpailua kreatelle näissä vaativissa hankkeissa tuolla markkinassa. Hmm. aivan. Tota, sitten jos mietitään yhtiön taloudellista tilannetta, niin yhtälähän tavoitteena pitää tämä nettovelkoja ja käyttökahteen suhde alle kahdessa, jos oikein muistan. Ja nyt oliko kuun kolmasen lopussa tämä suhde 2,6. Mm. Mutta sitten toisaalta taas yhtiöllä on tämä kassavirta vahvistunut ja yhtiöllä on myös kohtuullisen vahva tase. Niin mitä sä ajat yhtiön taloudellisen tilanteen? No ihan hyvä tilanne, että. että se nettovelkaa per velkaantumisluku, sehän nousi yritysoston seurauksena ja velkojen uudelleenjärjestelyn seurauksena. Ää, yli tuon tavoitteen on no, vieläkin ylisen tavoitteen, mutta tässä on oikeastaan kvartaali kvartaalilta koko ajan nettovelka pienentynyt, kassa on kasvanut, sen takia kassavirta on kas vahvistunut. miksi kassavirta aikaisemmin vähän kärsi oli se, että hankkeita käynnistyisi, niihin sitoutui enemmän pääomia, isoja hankkeita käynnistyi ja nyt niitä alkaa olemaan hyvässä vaiheessa, käyttöpääomaan hallinta on saatu parannettua, se näkyy hyvin kassavirrassa. Ja totta kai siellä kun kassaa kertyy, niin se pienetään nettovelkaa. Ja myöskin niin kuin itsessään koronainen, koronainen velka ää, kassaakin, ilman kassaakin niin on, on tuota, pienentynyt jonkin verran. Ää, tuo 2,6. oikeasti käyttökalte ei ole mun meidän mielestä tai minun mielestä ainakaan niin mitenkään hälyttävä taso tämän tyyppiselle urakointitoimijalle. Yhtiöllä ei tosiaan ole niitä investointitarpeita. Tarpeita. Sen ei tarvitse miettiä siihen mitään rahoitusta periaatteessa, että ää, yhtiö joutuisi ottamaan lisää velkaa, että liiketoiminta pyörisi. Se kyllä hoituu, hoituu ihan helposti tulorahoituksellakin, kun tuo kassavirta on kuitenkin kohtuullisen hyvä tässä liiketoimintamallissa. Ää, yleisesti ehkä niin kun, kun tämmöisiä investointeja ei tarvita merkittävästi, niin tuo velkavipu voisi olla vielä korkeampikin. Ää, ehkä siinä kolmosen tasoilla normaalisti. Ja myöskin tässä tilanteessa, kun yhtiö on yritysoston tehnyt ja sen takia se on se velka vipu sieltä noussut, niin olisi mitenkään huolessani. huolessani. siitä, että ollaan tavoitetason yläpuolella väliaikaisesti nyt tässä oltu vähän aikaa. Muuten ylipäätänsä taseen luvut ja tase niin kuin sinänsä niin näyttää, näyttää kyllä ihan hyvältä, eikä se nyt sinänsä oikeastaan ole mitään ihmeellistä. No Mitä sitten jos mietitään yhtiön keskeisimpiä riskejä? Varmasti hmm. jossain määrin riippuvainen yleisestä talouden suhteenteista, mutta onko jotain muita merkittäviä riskejä? Joo, onhan niitä merkittäviä riskejä kyllä olemassa siellä. Että tota, varmasti se niin kuin ensimmäinen riski, mikä tulee mieleen, että, että toimiala on, sanotaan, että infrarakentaminen on vähän vastasyklistä Useimmiten voidaan mieltää se näin, ää, usein julkisia investointeja, mistä infrarakentaminen on riippuvainen, tehdään vastasyklisesti silloin, kun muulla talolla menee heikommin. Ja infrarakentaminen on siitä hyvä elvyttämisen kohde, että kun rakennetaan infraa johonkin, tietä, rataverkostoa ää, ynnä muuta, niin se usein myös poikii jotain muuta rakentamista, asuntorakentamista, kauppoja, toimistoja ja muita kiinteistöjä teollisuutta sinne alueelle, mikä luo tarvetta muille palveluille, mikä luo tarvetta tai tuo sinne työpaikkoja ja, ja elämää. Et siinä mielessä infrarakentamiseen elvytysrahojen käyttö on ihan, on ihan perusteltua ja on sitä historiassa käytetty ja tämän takia se on vähän semmoinen tasaisempi ja vakaampi kuin uudisrakentaminen, joka liikkuu kuitenkin aika pitkälti yksityisten investointien ja talouden suhdanteen mukana. Siinä mielessä tosiaan tämä on vähän erilainen kuin tämä muu uudisrakentaminen, joka on hyvinkin syklille riippuvaista ja, ja taloudelle altista. Mutta kyllä siinäkin näkee sen, että, että yksityiset investoinnit ovat nyt jäissä ja kyllä nekin tuo sitten jonkin osan siitä liiketoiminnasta, vaikka iso osa tuleekin sitten valtiolta ja kunnilta. Mutta kyllä sitten niin kuin aina heikompi taloustilannekin voi heikentää sitten myöskin kuntien ja valtion investointimahdollisuuksia johonkin hankkeisiin, mitä ei välttämättä tällä hetkellä tarvittaisi. Ää, et, et siinä mielessä kyllä siinä on jokseenkin, jokseenkin myöskin suhdanteille alttiita liiketoimintoja. Ja etenkin kun puhutaan siitä, niin kun siitä rakentamisen osasta, infrarakentamisen osasta, joka on jollain tavalla linkissä siihen muuhun uudessa rakentamiseen, asuntorakentamiseen tai kaupalliseen vaikka rakentamiseen. Et jos sulla ei se asun, asun, rakentaminen lähde käyntiin tai asunto lähde käyntiin, asuntohanke lähde käyntiin, mis, mitä sä oot suunnitellut tuohon, niin ei sitä pohjaakaan rakenneta sinne, eikä niitä perustuksia tehdä sinne. Et se on ihan, ihan niin kuin maalaisjärjellä ajateltuna näin. Mutta, tota, sitten taas se kreaten, mikä kreatea suojaa tässä on, että sehän on, kuten monen kertaan tässäkin on sanottu, siihen vaativan infrarakentamisen erikoistunut ja ne hankkeet nyt etenee kuitenkin koko ajan täällä Suomessa. Ja meillä on valtava määrä esimerkiksi siltoja, jotka on tulossa korjausikää ja kiinteistöjä ja muita, mitkä vaatii uutta infraa. Ja kaupungistuminen koko ajan kuitenkin etenee. Että mä sanoisin, että Kreate on ehkä enemmän paremmin suojautunut tästä, koska kuten sanoin alussa, että sitä NS-helppoa pohjarakentamista Kreatella ei merkittävästi ole. Sitten totta kai, niin kun, tässä nyt on edetty aika hyvää markkinajaksoa infrarakentamiseksi infrarakentamisenkin osalta ja ehkä kreaten osalta etenkin, että liikevaihto- ja tilauskanta on kasvanut voimakkaasti useita vuosia jo, että, että kyllähän tässä niin kuin varmasti jonkinlaista hiipumista siinä kasvutahdissa tulee ja, ja myöskin markkina, markkinan niin kuin, äh, tarjoamissa mahdollisuuksissa. Äh, mikä tätä niin kuin etenkin tässä vaiheessa ehkä tuo lisää sellaista painetta tähän on se, että kun tuo muu rakentaminen hiljenee, sieltä voi siirtyä tekijöitä sitten tähän infrarakentamisen puolelle. Kilpailu näistä hankkeista kiristyy, mikä voi johtaa siihen, että tarjouksien tai, tai hankkeiden hankkeista saatavat hinnat tulee laskemaan ja sitten ne ei ole enää niin kannattavia vaikka kreatelle ja voi olla, että kreat ei välttämättä sitten otakaan sitä hanketta tai lähde tarjoamaan sitä hanketta, koska se ei ole heille enää niin kannattava kuin jotkut muut toimijat ovat tulleet vaan vaikka tekemään sitä sen, sen saatavan työn. Takia, että eivät hae välttämättä sieltä mitään tuottojakaan. Et siinä mielessähän tämmöinen niin heikompi markkinajakso vaikka muun, muun rakentamisen osa-alueella voi heijastua heikentävästi myös tuonne infrapuolelle ja myös kreaten, kreaten osaamisalueelle, vaikka tuo niin oma itse osaamisalueen erikoisinfra, vaativan infrarakentamisen alue on sellainen, mihin ei ole kovinkaan helppo siirtyä, noin vaan. Se vaatii niitä referenssejä, että on näitä pystytty näitä hankkeita tekemään, on sitä osaamista siellä talossa. Ehkä sitten niin kuin myöskin Kreatessa ominaista on se, että, että, nyt on viime aikoina on ollut tätä kovaa kasvua. Ää, siinä on saatu tilaskantaa isoja projekteja. Ja totta kai isoihin projekteihin liittyy aina isoja riskejä myös. Ää, ne voi mennä. Siellä voi olla jotain sellaisia asioita, mitä ei ole osattu, osattu ottaa huomioon siinä vaiheessa, kun homma on suunniteltu. Ää, ja ne voi tulla yllätyksenä sitten urakoitsijalle tai, tai suunnittelijoille tai tilaajille. Ja sitten siellä on aina kysymys siitä, että kuka tämän sitten maksaa. Totta kai nyt sitten niin kuin viime aikoina ja oikeastaan niin kuin tapauksessa ei hirveästi mitään tämmöisiä hintaisia urakoita oikeastaan ole, että kreate olisi sopinut jonkin sadan euron hinnan jostain urakasta joskus vuonna X ja se toteuttaa sitä nyt ja sitten huomataan, että pitää tehdä lisää ja jotain mennyt pieleen ja se kustannus olikin 120 euroa. Et ei hirveästi tämmöisiä hankkeita ole, vaan on enemmän semmoisia yhteistyössä tilaajan ja muiden sidosryhmien kanssa tehtäviä hankkeita, erityyppisiä allianssia ja yhteistyömallihankkeita, missä, missä pyritään yhdessä tekemään sitä hanketta ja jakamaan sitten ne kustannusvoitot tai häviöt niin keskenään sitten näiden eri sidosryhmien kanssa. Et siinä mielessä nämä isot hankkeet, tai vaikka on isoja hankkeita, nyt vaikka Kruunusillat-hanke, niin mä en näe, että siinä on niin isoja riskejä kuin välttämättä sitten olisi jossain pienemmässäkin hankkeessa, joka olisi sitten ehkä kiinteä tai kreatio olisi sopinut aikaisemmin siitä hinnan, millä se tekee sen tilan kanssa ja olisi siinä itse joutunut ongelmiin ja sitten kustannukset olisi noussut. Et, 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 ehkä näitäkään ei niin paljon pidä, pidä, kuitenkaan tässä vaiheessa. Tässä vaiheessa pelätä, kun nuo sopimusmallit on hieman muuttuneet historiasta. Totta kai sitten yhtiö on laajentunut tänne Ruotsiin ja yritysoston kautta ja totta kai kansainvälinen laajentuminen ja sitten myöskin yritysostot on eräänlainen riski, riski, että miten se kulttuuri sopii yhteen siellä ja miten se liiketoiminta lähtee siellä, siellä pyörimään. Positiivista on kuitenkin, että, että Ruotsin markkina on aika, aika, aika viriili ja se on myös se yksikkö, mikä siellä toimii, liiketoimintayksikkö, mikä siellä toimii ja se ostettu yritys toimii hyvinkin. Niin kuin itse alalla siellä, siellä tota, ä, omassa, omassa segmentissään, että sinänsä ä, suojaa ehkä semmoiselta yleiseltä kilpailulta ja markkinavaihtelulta. Ja, ja, tota, ehkä sitten vielä on hyvin varhaista sanoa, että miten hyvin se yritysosto on onnistunut ja miten hyvin siellä on pysty laajentumaan, mutta on siellä Ruotsikin voittanut jo isoja, isoja tilauksia tilauskantaan, Kreaten, Kreat, kun Create on siellä ollut, että sinänsä hyvään suuntaan mennyt ainakin se kehitys vielä. No, vaikka Ruotsilla on laajennettu, niin totta kai isoin painoarvo on taloudellisuus Suomessa. Ja totta kai se tarkoittaa sitä, että ollaan riippuvaisia Suomen, Suomen kehityksestä periaatteessa, että mihin suuntaan Suomi kehittyy, mihin me investoidaan ja se Suomen markkinasta riippuvuus. No sehän on tietenkin vähän kaksipiippunen juttu, että se voi olla rikkaus tai se voi olla sitten huono, huono asia, mutta että on tämmöinen keskittynyt, keskittynyt maantieteellinen jakauma, mutta tota, se totta kai riippuu hyvin pitkälti siitä, että minkälaisia investointeja, investointeja tänne saadaan. Ja, ja, ehkä sitten etenkin sitten tämä vihreä siirtymä ja ehkä niin teollisuusinvestoinnit, että miten, miten, paljon lopulta sitten Suomeen näitä saadaan ja miten paljon se heijastuu sitten infran, infran kysyntään. Että kyllähän tänne varmasti olisi tilausta etenkin ole vihreän siirtymä vihreän hankkeelle meidän kohtuullisen hyvän, etenkin ilmaston, ilmaston kannalta ehkä sitten kun puhuin tästä kovasta kasvusta Kreatan osalta ja sitten tilauskannan kasvusta, niin, niin kyllä tämmöinen yhtiökohtainen ehkä haaste on se, että nyt on kasvettu kovaa, eikä sitä kasvua ehkä olla niin, pystyt, niin hyvin pystytty kuitenkaan käsittelemään tai, tai niin kuin kannattavuus on jäänyt jälkeen siitä kasvusta oikeastaan. Että Marginaalit oli siellä 2019, epitämarginaalista kun puhutaan yli 5 prosentin tasolla, eli yli yhtiön niin tavoitetason, mikä on se yli viisi pinnaa. Ja sitten se on siitä tullut alas. Me tänä vuonna, että se olisi noin kahden prosentin tasolla pitää marginaali. Et, et, kyllähän tuo kannattavuuksien lasku tässä niin kuin, kovan kasvun aikana herättää vähän kysymyksiä siitä, että onko yhtiöllä homma näpeissä, että pystyykö he nostamaan sen kannattavuutensa takaisin niin kuin, entisille tasoilleen, vai onko sitten niin, että yhtiön, yhtiön kannattavuus jää, jää sitten tälle nykyiselle malhaisemmalle tasolle. Että tässähän niin kuin aika selkeä, selkeä niin kuin kysymys tämän keissin kannalta on se, että juuri, että mihin se kannattavuus sitten kestävällä aikavälillä asettuu. Että, että, tota, siinä on totta kai riski se, että, että, että kasvu on ollut liian, liian nopeaa ja se, se niin kuin organisaatio tarvitsee isompia muutoksia, että se pystyy sopeutumaan sopeutumaan tähän uuteen kokoonsa. Eikä kuitenkin vielä sitten tuossa kannattavuudessa on, on, aika paljon heijastunut se, että raportissakin maalattu sitä rakennusmateriaalien nousua niissä muutamilla graafeilla, että se on ollut aivan ennennäkemättömän kovaa se hintojen nousu siellä kustannuspuolella. Ja sitten siellä on ollut historiassa niitä vanhoja hankkeita, mitkä on sopittu hinnalla 100, ja kustannukset on noussut 30 pinnaa, ja yhtäkkiä se hinta sille hankkeelle on 130. Ja Kreate saa siitä vain 100 euroa, mutta joutuu itse maksamaan sitä 30. Että tämähän se isoin syytös taustalla on, miksi, miksi sitten näitä niin kuin, tai miksi tämä kannattavuus on heikentynyt näinkin paljon. Itse asiassa yhtiö sanoo, että projektit etenee ihan hyvin, että siellä ei projektihallinnassa ole mitään kannattavuushaasteita tai, projektien, tai ei sinänsä ole kannattavuushaasteita haasteita projektissa siinä omassa tekemisen laadussa. Että se, se hankkeet etenee hyvin, mutta se on vaan se, että ne kustannukset on eri materiaaleille, resursseille ja työlle olleet sitten liian, liian korkealla. Totta kai mehän ei meillä ei ole mitään yksityiskohtaista projektiluettelua, eikä me voida soitella sinne, että miten teillä oikeasti menee ne hankkeet. Meidän pitää totta kai luottaa jossain määrin, jossain määrin -johdon ja yhtiön niin sanoihin tässä. Että, että totta kai siihenkin ehkä se luottamus on hieman tässä listatusmen jälkeen rapautunut, kun ei ole ehkä pysty tekemään sitä, mitä ollaan luvattu. Ihan niin kuin ohjistusta jouduttu laskee ja muuta, mutta, mutta niin kuin, kyllä se ehkä niin kuin se riskeistä, kun puhutaan ja ehkä myöskin sitä potentiaalista, niin tuon kysymyksen niin semmoinen selvittäminen niin on ehkä se avainasia avain asia tässä. Niin kuin jo mainitsitkin, niin yhtiö on kasvanut kovaa, oliko vuodesta 2017 lähtien keskimäärin, mitä se oli, 14 prosenttia vuodessa, mm. alalla vastaava luku on ollut keskimäärin jotain 5,5 prosentin luokkaa, niin selvästi niin markkina on nopeampaa kasvua ollut tässä viime vuosina, niin millaiset mm. näkymät yhtiöillä nyt sitten on niin lähitulevaisuudessa tai keskipitkällä aikavälillä, että millaista kasvua ja kannattavuutta yhtiön on mahdollista tehdä? No kyllä mä sanon, että ehkä tuo 14 prosenttia niin lähivuosien aikana on, on ehkä vähän optimistinen arvio, että et, et. kyllähän tuossa niin tilauskanta oli jo kuukolmasella 20 prosenttia laskussa äh, vertailukaudesta, että kyllä tässä ehkä pieni semmoinen hiljaisempi ja, jakso on tulossa ja kyllähän meidän ensi vuodelle jo niinku liikevaihdon laskua odotetaan. Äh, yhtiö on tänä vuonna yltämässä 300 miljoonaa euroa liikevaihtotavoitteeseensa, jos meidän ennusteet ja yhtiön ohjeistus pitää kutinsa, äh, että siinä mielessä tuo kasvu on ollut ehkä niinku vuoden etuajassa ja siinäkin mielessä nähdään, että varmaan ehkä niinku niin nopeasti tai niin hanakasti hankkeita ei edes lähdetä hakemaan tällä hetkellä. Ja Ehkä tässä nyt sitten yhtiökin on vähän avahtunut siihen, että tuolle että kannattavuudelle pitää tehdä jotain ja todennäköisesti yhtiö on puhunut, että uudet strategiset tai strategia tässä nyt vähän mietitään ja varmasti uusia strategisia tavoitteitakin tässä mietitään. Ja Varmasti jollain tasolla tuohon kannattavuuteen tullaan siinä, siinäkin painottamaan enemmän. Mutta kyllä mä näen, että yhtiöllä niin kuin pidemmällä aikavälillä on hyvät mahdollisuudet kasvaa markkinat on nopeammin. Yhtiöllä on semmoinen 5 miljardin markkina Suomessakin, missä he toimii. Ja yhtiö on se 300 miljoonaa euroa liikevaihtoa. Tällä hetkellä kyllä siellä niin kuin merkittävästi varaa on kasvaa. Ja hyvinkin hyvät semmoiset megatrendit taustalla kaupungistuminen lisää vaikka, lisää, niin kun, lisää ihmisiä tulee tiivimmälle alueelle, tarvitaan tiiviimpiä keskustoja, korkeampaa rakentamista ja se tarkoittaa sitä, että vaaditaan erikoisempaa infraa, vaativampaa infrarakentamista. Ja totta kai se on sitten kreatelle, kreatelle ominaista liiketoimintaa. Meillä on valtava korjausvelka tiestössä, ratahankkeessa, silloissa, jota pitää korjata lähitulevaisuudessa. Ja se vihreä siirtymä ja sen tuomat hankkeet totta kai niin kuin infralle ihan sama mitä vihreän siirtymähankkeita hankkeita melkein Suomen rakennetaan ja niin se vaatii jonkinlaista infrarakentamista siihen. Et siinä mielessä kyllä tuo pitkän aikavälin kysyntä kuva on meidän mielestämme hyvä, vaikka sitten ehkä niin kuin voi olla, että lähivuodet tai ainakin ensi vuosi voi olla heikompi. Tämä on, onkin meidän, todennäköisesti meidän näkökulmastamme heikompi kuin tämä sitten vuosi 2023 on ollut. Että et siinä varmaan, jos ehkä 14 pinna on kasvettu, niin yritys mukaan lukien, niin kyllä se varmaan voisi se 5-10 prosenttia olla niin kuin seuraavan 10 vuoden ajan se kasvu. Mutta totta kai sitten meidän ennustossa pitää ottaa huomioon, että meillä ei niitä yritys, yritysostoja ole sinne mukaan, mukaan laskettu. Et siinä mielessä hyvä, hyvä kyllä kasvu näkymä. No loppuun voisin vielä kysyä osakkeen arvostuksesta. Eli me pysyttiin edelleen tällä lisäpuolella, hmm. niin Onko tämä arvostus riittävän houkutteleva? No kyllä me nähdään, että se on, on tällä hetkellä riittävän houkutteleva varsinkin katsoo, että millä tulostasolla yhtiö tällä hetkellä toimii. Ää, mä olen siinä raportissakin, tai oikeastaan, jos ajattelee sen niin, että yhtiö on kuitenkin siinä viiden, kuuden vuoden aikana tässä nyt, tehnyt noin 4 prosentin liikevoittomarginaalia keskimäärin. Ää, tänä vuonna me ennustetaan, että se marginaali tippuu noin 2 prosentin tasolle. Ja jos uskoo, että se marginaali jää ikuisuuteen 2 prosentin tasolle, niin okei, okay, sitten tämä hinta on varmasti ihan sopiva. sopiva, sitten sille sijoittajalle. Ja voi periaatteessa holdata tai, tai myydä sitten osakkeensa pois. Mutta jos, kuten mekin nähdään, että tämä taso ei ole mikään uusi normaali, vaan että se kannattavuus kipuaa enemmänkin lähemmästä 4 prosenttia kestävästi pidemmällä aikavälillä, niin, niin, onhan tämä erittäin, erittäinkin potentiaalinen ja hyväkin ostopaikka tällä hetkellä. Ja ehkä niin kuin lyhyellä aikavälillä kuitenkin sitä nousuvaraa rajaa tämä markkinan epävarmuus, mitä meillä tällä hetkellä on, ja totta kai myöskin nämä yhtiön omat, omat kannattavuushaasteet ja, ja se selkeys siitä, että nämä ovat vain väliaikaisia haasteita, niin, niin totta kai se hieman ehkä tässä vielä rajaa sitä isointa ja merkittävintä nousupotentiaalia mutta sanoisin, että tämä on siellä, siellä ehkä sen käyvän arvon alarajalla, mieluummin siellä ylärajalla tällä hetkellä, missä ollaan. Kiitos, oli näistä kommenteista. Jos Create kiinnostaa sijoituskohteena, niin käykää ihmeessä lukemassa tuore laaja raportti, joka on tosiaan kaikille vapaasti luettavissa. laitan linkin tuohon videon alle. Ja tässä vaiheessa kiitos kaikille videon katsomisesta. Pistäkää kanava tilaukseen, jättäkää peukku ylös, jos tykkäsitte alas, jos ette tykänne. Ja oikein mukavaa joulunodotusta kaikille ja lukekaa analyysiä. Tehkää hyviä osakepoimintoja.